missä mun pingi oli ykkösellä. Ei vittu. Vittu leka pudotus. Ei vittu toi. Tää on äijä, tää on äijä, tää on äijä. Joo, mä oon tulos. Toinen kuoli. Lataa nyt vittu se ase. Missä? Tää on sisällä. Sisällä. Saiks? En oo varma. No toi nurkas. Vittu, otahan snipu, jätkä. Pois. Kyllä. Mä tapaan. Pörkele. Oh. Tää on käyty, tää on käyty. Tää on äijä. Tääs. Ihan vierestä. Jep. Pois. Toinen menee tuolla. Vittu. Oppu, se pisti hei vittu! Ai vittu! Vittu laki mii. Ai! Tulee. Leitte. Oi vittu! Lata. Just siin. Juoksi oikealle. Ja kiven takas. Hyvää. Ei. Eikö joo, mä katon sua. Joo, ikkuna setin vasen. Vittu on mun läpi se siitä. Mikä ikkuna? Sen, minkä mä avasin siin päädystä.
nyt sä oot siinä aidan takana, sä näet ton ikkunan tossa, niin heti oikealla kulmassa. Tää. Joo. Tuolla. Kaveri tulee. Joo, en mä lähde vittu. Tuli hyvä fiilis tosta. Tule äijä. Tule äijä. Se on aseta. Vittu sai, se toinen on aseellinen. Heikko. Tosi puskas, näet sä? Takana, se iso kiven takan puska. Häh, kuoli! Läsähti vaan. Ei, lisää! Se on ensin kulmassa. Me tulee pommi, tulee pommi! Ota se, ota se, ota se! Vittu! Ai vittu. Ei saatana. Oi, tuo juoksi äijä. Pihalla tulee tänne päin suunta. Juoksitte? Joo, me juoksin sun takana. Tuolla menee. Sain. Musta mun vasemmalla meni. 150, 160. Kyllä, kun laittaa, laitatte. Eh. Täällä tulee. Joku sano hei. Tää. Tuo tiellä. Lähti hane. Sanoitko sä heijäs? En. Joku mun sanoi, että meidän selät, ei. Sano takas! Vittu niin sano. Kuuliks taas sano hei? Onks se sinä? En. Vittu tässä se on jossain. Pois. Sai, hyvä. Huu. Vittu runkkari, huutalaan täällä heitä vaan vittu.